Hirvee. Onpa ton läski. Ajattelee tässä nyt testata tällaista. Eli Sastello Blask. Ja tämä on sininhomojuustoa. Ilmeisesti, koska tämä on Blaskia, niin tämä pitäisi olla varmaan vähän vahvempaa. Siitä otetaanpas. Auki ja sen näköistä se on. On se aika vahvan tuoksusta, joten niin muuta kuin maitetaan. Aika vahva. Niin homojuustomaku. Niin tämä paha ole, mutta kyllä mä normaalista tykkään ehkä enemmän. Ei tälle kuin ehkä 2,5 voisi antaa. Kyllähän tuo makaronin seassa varmaan hyvin menee. Noin. Mutta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin otetaan pieni megapaula. Hyvää torstai-aamupäivää sinne kaikille. Se on morjesta.